vittuja. Täällä ollaan saatu uistelukalat. Uistelulla ja sitten nykyllä 3 virvelillä tää on näköisesti. Tää on tää lonki. Turva umpees. Täällä on. Joo. Mitäkäänpäs sitten. Siellä on noin. Taakku repastuu. Tuutetaankohan täältä nyt tämmönen. 45 senttiä merillä. 2 kilon luokkaa. Niin päätä video. Kyllähän ne vaan tykkää tästä. Tässä lähdetään liikenteeseen. Eli kasseille. Nää on perus. Painaa 50 kiloa. Sama kala edelleen. 10 minuuttia kulunut. Yksi yrittää saada Aavenesta Terton paskaa kuvaa, vaikka onkin tuton 39 paska. senttiä. Jee! Katoin. Ton pieni paska. Et tule tyhmää! Kuhan! Niin vammainen toin. Joo, Nikkeli oli se kuhan ja otti äkkiä ton paskan virveli ja mä aika mennä laitan se kettä sinne mennä. Antola! Mä katoin erittäin. Käytiin. Niken kanssa salessa tultiin vähän niillä pulloilla. Ei kun on minä rahoilla. Miten ne kävellään tossa? Ruttaa pois takia. Täällä Niken kanssa kohti tuntematonta. Nikellä tämmönen luknia-asento tossa noin. Nikkä pyytää hanaamaan aina vaan, että entäs vähän nopeammatta. Ei nyt riitti raskata sitä. Tää on paikkunut sitä paljon. Piti aina vähän pois. Älä ruttuu. Juu, tähän tossa noin. Tuossa Saaren puolella varmaan ruttu 2 sekunnin päästä. 1. Pakko tämmönen väli, että ei ruttu. Ei ruttu jäädä. Kailikkojen uhreiksi. Kailikkeita me jää kailikkojen uhreiksi! Ai mitä, että Nikke me ei jäädä kailikkojen uhreiksi, ellei siellä ole kiviä? Ei todellakaan. Ei kannata muistella mennyttä. Vaan tulevaa. Ei niin. Oho. Vähän joo. Mutta no niin, nyt taas siihen. Niin. Joo, ja nyt ollaan tän saaren takana. Täällä saaren takana. Joo, täällä Niken kanssa. Näin. Saatiin tämmönen paska. Joku 45 senttiä, en mä tiedä. Laitetaan niinku ne isot. Ja respect the fish, bro. Sinne meni. Suoraan alas niinku aina. Ja YouTuben tekemiseen. Täällä ollaan kalassa. Ja pitäis tää on semmonen ruton oikee kamera. Tän niinku... En mainitse kilpailijabrändiä, mutta kautta YouTubesta eilen aika paskaa kontenttia oli. Joo. Niin, mutta ei. Niin. Kirjellään taas. Kato, luonnon ihme.